Muukalaiset, tähteläiset ovat tulleet kysymään, milloin me olemme aiheena tällä Koljonvian teatterissa. Siis tähteläiset, muukalaiset. Mikko Syrjänen, tähteläiset, muukalaiset. Tähteläiset, muukalaiset. Milloin me olemme täällä? Se aihepiiri, josta tehdään näytelmä. On aika kohdata muut. Tähtikansat, tähtirodut, elämän muodot ja tietoisuuden tasot, ajat ja tilat, maailmat ja todellisuudet. Milloin ja missä? Ja miten se olisi mahdollista? Me olemme täällä ja harhailemme ja kuljemme näitä polkuja pitkin.